No niin, mä oon pelannut 3 päivää Java PvP, 20 päivää Bedrockilla. Mä näytän Swordis, Access Crystallis ja Mases mun kehittyminen. Holy bug! Puolen vuoden päästä mä saan siis PC, niin pääsee pelaamaan enemmän Javalla, niin sen takia mä opettelen nyt Java PvPn. Holy combo oikeesti. Niin mä pelaan ilman lämpöä. Hei! Miten tää krittaa mua näin hyvin? Onneksi mä saan ihan hyvin kombottaa tää. Niin mä oon harjoitellut nyt kaikkia PvP:itä aika tasaisesti. No niin, Axe PvP. Äijä. Tää olis voittaa mut tyyli Swordis. Ei oliskaan. Mä voin yhden Bedrock PvP-videonkin. No, tossa oli mun Axe. CPVP. Vituisen lagil ja... Mikä tää nyt oli? Näettekö te, kristallit ei toimi kovin kunnolla tällä servulla? Huomenna voi siis tehdä kahtis. Jes pappas. Mä voin huomenna siis tehdä kahtista. Mitä niitä oli? Tyyli Diamond SM. Netherite SMP tyyli. UHC niitä ja sit niin edespäin, et vaihtelee. No niin, Mase. Tää on vika. Voisin mä ne muutkin näyttää, nää on niin lyhyt. Eiku aina mä noihin pottaa. Eiks tää heittää pähliä? Ja tää mun hiiri siis 30, niitä ei ota kaikki hittejä. Ja sit tää on aika lailla jäljessä. Tää ottaa tosi myöhässä. Jes, eka poppaus. Mä en osaa Stumslämmää, mä oon pelannut 3 päivää Java PvP. Mä saan Bedrockille Stumslämmää. GG. Mä en oo hirveästi vetänyt Netherit SMP:t. Eiks tää spotannu? Tää ei tiedä miten kuuluu pelaa. Mä en kyllä halua vetää tätä enempää tätä vastaan. Mutta oikeesti holy lagi. Ottaa vitun jäljessä. Ei mitä mä teen? Mä heitän tuolle treenaan. No, tulee ainakin vaikeampaa. Tai äijä pottas just. Tää pitää nyt jo pullottaa oikeesti. This is not tough. Tää äijä oikeesti. Tää ei osaa pelaa. No niin, UHC. Kahti ei vieläkään toiminut jonkun sen takia. Jes. Ei miksi täällä on? Tää servo on nyt tosi paska. Jos mä kuvaan huomenna päivällä, niin silloin parempi kuin muissa maissa on yö. Kun nyt Suomessa on yö. Ketä vastaan mä oikeesti täällä vetän?
Kamo, yrittäis nyt mä pelaa 2 päivää PvPt. Eikö 3 päivää Java PvPt. Vois pitää goldia levahulta. Jätä se vaan toho. Mä annan sille vähän armoa. Me jätellään. En mä kerennyt antaa armoa. Mä olin jättämässä sen. Mun laavasi, niin se voi vaan treenaa se. Jes mä sain tuon. Ei se sai mun veden pois. Ei, mikä? Joo, täällä kuva video, niin vitun laginen. GG. Jes, nyt tuli. Kahteenvistä. Tappoi just ittensä, noob. Niin mun video ei tallenta tää Lifesteal. Mä en tiedä miksi tän nimi on Lifesteal, mutta ihan sama. Mutta mä siis sanoin äsken, että MP mun PvP-skillit siihen verrattuna, että mä oon pelannut 23 päivää. Jes. Äsken tää vebas mut koko ajan. Silti kattokaa mun duroi. Mä en oo edes joutu pullottaa. Saa antaa vinkkejä kommenteissa näistä, että mitä silleen, niin, Mase PvPstä kaikista niistä. Et niinku, teinkö mä jotain virheitä. Mut kato eka video loppuun. Mulla on siis tavoitteen saada 1000 seuraajaa, please. Tää on iso tavoite, mutta... Oho, mä unoin itse treenan. Kiitos. Tupla vetää tyyppi. Kello on siis 4 yöllä, niin mä en tiedä lasketaanko tätä D3 vai D4. Mut se pitää vaikka niin. Yes. GG. Niin mulla ei siis tallenta alkuun. Eikä kahtissakaan.